Morjes, me ollaan täällä kokoomuksen tulevaisuusristille. Täältä löytyy tuttuja. Moi moi, mikä sun nimi on? Katja, moi. Moi, missä Katja sä oot? Onko sä ehdolla itse näissä vaaleissa? Joo, mä oon Espoossa ehdolla. No mikä sulla on tärkeintä näissä vaaleissa? Mikä Espoossa on tärkeintä? Espoossa on tärkeintä se, että me saadaan houkuteltua sinne elinkelpoisia yrityksiä ja ulkomaista pääomaa. Sitä kautta saadaan kaupungin puolelta tehtyä kaiken, että yritysten kannattaa siellä toimia ja sitä kautta työllistää. Okei, mikäs ootteko saanut numerot Espoossa jo? On, meillä on sellaiset numerot, ja mulla on erityisesti erinomaisen hyvä numero kuin 220. Ja sitten jos vielä saan sanoa jotain, mikä on sydäntä lähellä, niin on kolmas sektori ja muun muassa senioreiden hyvinvointi. Eli se, että vastuuta ei voi ulkoistaa ja siihen tarvitaan meitä kaikkia. Ja paljon voidaan tehdä asioita myös ilman rahaa, eli se, että kaupunki tarjoaa niitä paikkoja ja mahdollisuuksia, joissa eri yhdistykset ja järjestöt voi kokoontua. Ja kuulostaa hyvältä. Joo. Sä olet tässä kuulemma maailman parhaan tehtävän ääressä. Kerropas pikkasen, mikä tämä maailman paras tehtävä on. Maailman paras tehtävä on olla lasten kanssa. Tää on hyvä. Joo, perhe on kaikkein A ja O. Kyllä. Eli sano vielä kameralle sun nimi, numero ja paikkakunta. Katja Vesander Espoosta ja 220.